Arvi, Peetu. Ihan samaa, ei meillä nyt oo mitään kauheita suunnitelmaa siitä. Näipä, sulla oli tollanen idea. Oi vittu Patrick oikeesti, lopeta. Mitä mä nyt oon tehnyt? Siis se on tuo sun vitun taskbari täynnä kaikkea vitun paskaa. Oota, mutta mun pitää kyllä katsoa. Tänään... Oota meikä kyllä se kuva. Niin, tossa on niinkö allaalla. Niinkö? Siis, tää vittua Patrick noin jo saatana. Niinpä. Siellä on Borderlands 2, siellä on Opera, ja sitten siellä on Spotify Siis ja Minecraft ja Kyatso, Kif ja Kyatsos, Kype, Mulla on tuokin tyhjä. Mulla on tuokin tyhjä. Steami, Gimpi, en vittu tiedä mikä tuo, enkä tuota seuraavaakaan. On kuin Vegasia. No niin, hei. Murrosetaan, että tulee taas yö. Moro, Jos mä suljen kaikki mun programmit, niin sillä on mulle mitään tuossa taskbarissa. Siellä on. Siis tuo Alin koska tossa. Niin. Puheen normaali lähellä saatana. No niin, mutta koko ajan puhutaan. Älä silti valita. No miksei saatana sais niinkö Oho. Valita koko ajan, kuka siis on hiljaa. Missä oli sitä vitun Keilin kuoli? Kiina tehnyt mahdollisen löydön kadonneista koneista. Oi vittu. Oi jumala.
Joo. Hei, miksi pitää pausin kerran sitä videosta? Ois pausi. Ja vai säätänä. Haita. Eilen juhlittiin. Se on kyllä harvinaista tuo häitten juhliminen. Tosin kyllä periaatteessa summa aika vitu yleistä, että Laitinen. No joo. On. Mitä näitte? Mä en oo Facebookissa. Itekään en oo Facebookissa. Mä oon YouTubessa ja Twitchissä niitä. Vittujen kevät saatana. Joo, monesti paha. Kakku. Mitä vittu? Kakku.
Ku. Lähde Oota. uimaan. Oota. Mulla on. Mullakin. X. Mulla on X miinus 95, Z miinus 611. Miinus 95. Niin ja miinus 600 suunnilleen. X siis. X on miinus 95, Z on miinus 600. Ja nyt te vaan käy disconnectaa, niin me päästään nopeammin. En voi enää, mä menin jo vettä. Voit näitä disconnectaa peeskin. Ei vaan hukuu muuta. Kato, Kuku. kiitos vaatikko disconnectasta. Kikkasit sä se? Ehkä. Mä olisin yön ohi. Vaatikki Niin saa. joko nyt... Joo, siis se heti kun disconnectaa, niin tulee aamu. Jos kaikki nukkuu samalla hetkellä. Hei! Mikä se nyt taas saatana oli se koulu? Oota. Me lähdettiin... Eikös me... Niin me lähdettiin tänne suuntaan saatana. Ei minäkö saatan noita koordinaattiaksi katsomaan, niin saatana... Me lähettiin sieltä mun mielestä se souttiin tai johonkin. No niin, Lataane, mutta siellä nähdään sä oot. No niin, lataanee. Otetaan lisää vielä, että ollaan ihan vituusti näin. Paljon sulla on nahkaa? Mulla on 33. On 34. Sä nää oot. No eikä joskin alhaalla tässä sun lähellä. Mikä on aavikolla? Oho. Joo, mä tiedän. Kato, kun mä näen sun nimeä. On X miinus 300 se saatana. No mitäs oot? Mitä mä täältä mukaan löysin? En mä tiedä, mä löysin lehmeä. Mihin me nyt mennään? En mä tiedä. Hui! Tulee peto yö, mennäänkö nurmo? En mä tiedä. Tässä on se. Ei, ei. Lehmä. Oliko lehmä? Ei saada. Wow, pehmut. Mä voin vaatia, että on siellä kaikki, mikä saatana vahti tuohon. Kyllä. Okei. Ei. Jaa, mutta missä mun komaat on, kun mä kuollut? Vittu, mulla on nukuttu niin monta yötä ja sä oot niin vittu hias menemään, ettei varmasti oo enää säilynyt. Niissä vaikuta yhtä, että montako yötä on nukkunut vaan se peli aikaa, että kauanko siitä on mennyt. Se on noin 5 minuuttia, ennen kuin deskuunut. Jännä se 5 tuntia et osannut mennä sinne. On siitä 5 tuntia, kun mä oon kuollut, saatana. Turhasta ihmetelemässä sun kamaa. En minä vittu tiedä, mihin mä kuolin silloin, saatana. Nää ylös kattoo mitä näkyy. Kanoja näkyy siinä. Mä näen lisää lehmiä tahtele. Hei, täällä on taikabiome kuule. Tuossa löytyy wolf. Täällä on lehmiä, täällä on lehmiä, täällä on lehmiä. Kevyllä. Soutis. Joo, kyllä mä tiedän missä on South East. Ai siinä. Lankavaa. Niin, Wolf on lähtemäkin. Evällä. Aiko. Miten se tutti? En tiedä. Länkin kyllä. Ai, tuo on kestänyt. Se on oikeasti tekemässä. Varsinkin. Ei saa. Näyttää on. Ei mä taas puheita ikanaisen. Ja saatana itse puhutaan sen Jos ne pääsis. Se olisi se.
Tää heti tulee hämähäkkiä hauttana. Hämähäkki, Kiveslangalle. tuli sade rarfile, hämähäkin vei. Armas. Kuivas saas. Sitten Patu teki uuden STP ja... Onko keke? No ei se on niin sepä. Se on leikisiä 3 ja 3 sepä. Viisi rakkia sepä. Ja hei. Moi jätkä. Kuole. Kylläkään hyviä tarjouksia. Täällä on kirjoja, saattaa jää. Osaat tappoi Petteri tavarat, se Petteri tappaa sut. Vois kyllä kerran vielä tappaa Miikan tästä juoksuttelusta, saatana. Ois mä voinut pysyä paikulla. Mitä hittoa, mä en pysty kiipeen näitä tikkaita. Oi, vähän tää laggaa. Laggaa niin vituusti. Smöik! Tätä smöik. Miekka heiluu säätää. Taktinen. Piu! Oh shit, nyt se tulee. Oh shit. Mä en tiedä kumpaa mä ossuin. Mä kerran lagaa. Oh shit, loppuket. Mä en tiedä kumpaa mä ossuin täällä mun nuolella, mutta se otti vähän damagea. Saan ossut meikään, koska mulla on... Mä menen tiedä paljon healthy. No niin, nyt, koska sä juoksunut mua äsken, niin mun oli pakko tappaa vielä kerran. No niin, Ilve vissiin rupees niin. Rupes Siis pitkä ei tätä lopun resurssit, kun kaikki elät tukeen lisää. Joo, mutta niin lagaakin. Lagaa vitusti nyt. Puu droppaa Petun netti. myöhemmin. Mä en voi tappaa tätä zombia. Mä yritän mennä nukkumaan. Entä Patu? En mä saa ruokaa antanut, mä käytän se pihalla vasta. Eikö oota patukaitu enää tänne vissiin? Anna mä saa sen, minkä silloin äiti lähti, mä olin sen ruoka. Jää Tuosta vittu on minä teen soita silleen kysy. Mitä sä otat sieltä? Ruokaa, jos sulla on täällä ruokaa. Mulla on ruokaa silloin. Mä voin ilman pikkasen jaoksen. Onko sinä oot käsillä? Kaikista rumien ruokukasvun nimittäin Iropikki. Ja Ironaks. Tule hakemaan. No niin, tuossa sai tollanen. Onko meikä saidista jo? Noin. Onko? Nyt on miisat tyyty. Niin. Paitsi vielä pikkaks. Joo, se on tuossa oot. Haluatko näytti muu pikkaksi, jos on 167 durabilityöreillä? Tuossa astuu. Mä tarvitsen. Perreri, lähdet tulla hakemaan, täällä on sulle... Oota, mun pitää hakata yks koivu. Petteri, kato täällä omena. Kotikuljetus on mahdollinen nyt. Meikä pölli. Kotikuljetus, missä sinä ollaan? Kuka istuttaa näitä saatana rumia puita tänne? No nyt mä menen kevettä. Mikä on saatana ruma puu? Smötteri niinku tulee ilmoittamaan sillä jokaisen tenkettä vaiheento. Häh? Vataani. Sinä!
En ole puu, saatana. Kyllä nää nyt oot puhut tästä lähtien. Sinä on kaivos, saatana. Etes enää oikeesti niin hyvään kuulunut. Se oli silloin, kun se oli vielä semmonen pehmeä, niin se oli hyvään kuulunut. Tommonen justis. Truejonnet on tehnyt siitä niin järjettömän kuuluisa. Mistä nää oikeesti revii noita ihmeitä? No ihan ranskalaisia raitoksia. Mikä hito? Mä teen tää eteisen tähän. Mä en saa tehdä kattoa enää loppuun. Anna Miikka tekee se katon loppuun. Jos sillä on vähän enemmän. Eikä ne hakkaa puuta, kun mä teen tohon mun alakertaan varmaan. 5 timanttia, jos mä alan kattaa tekemään tosiaan. Saat 50, saat 15, mulla on stäkki timuja, niin saat vaikka 2 timanttia. Mun pitää lähteä Siellä mainaamaan se niin timantti. Nyt Niin. Joo. Jos ei ja niin me ei voi käyttää kautta Whisperiä. Mitä? Siis häitä juhulitaan nyt ihan oikeesti. Hää? Makia kun kanat Miksi? tulee niinkö... Joo, mä avaan tän ovet tästä, mä tuun tänne sisälle. Sammuta, saatana, kyllä mä pystyn Ja nyt mä munin tähän sun chestin päälle. Ja mä olen myös homo. Ja saatana kaivo. Siis Tuli toi sitten pidee. siis me Ittahan yrittää polttaa meidän talon täällä. Mikä se homma? En mä tiedä, nyt se pisti kaikki sähköt pois. Sehän siis Häh, yrittää laitat kaikki polttaa. sähköt pois ja niin, näet vielä koituksen. No vittu, ihan mulla ei oo läppäriä. Ja vittu on paukutunut tänne heittelee vroston Jaa. flessi. Etsi jollain kreatiiveilla vaan siellä jöitöstä. Miten mun kreatiivilla Ja niin laittaa takaas ne! Täällä on pimeetää. Tiesitkö sä, Mikka, että sä voit hankkia PSUn, joka toimii myös pattereilla niinku backupina, että jos tulee sähkökatkos, niin sulla toimii vielä 2 tuntia sun kone Mulla toimii 2 tuntia täällä. sillä virtalähteellä. Epic nörtti devis. Tästä tuli vaan saatanan laki, niin kun lähti vittu virta pois. Ai! Päivikin poika. Mikäs mieli katsotaan tähän vittu näppäimistä? X-Cover pelastaa. X-Cover. Oh my god, just taas lakas, niin mä en saanut tää mun kalaa saatana. Mulla lakas, niin mulla lensi Ironaksavan maahan sillä inventorista sillä, että joo. Mä yritin vaihtaa sen paikkaa mun inventorissa. Ja siis Keksin. Se on muuten melkein hukkuit, jos huomasit tota niin. Meikö ois hukkunut ja menettänyt sen. Mä voisin naurannut. Kuka ei oo vienyt mun tortseja? Koko. Vaikea käsittää. Päät. Onko sulla päät? Asias oli. Ota sen koneen pois, jos siitä tommoista löytyy. Joo. Ihan oikeesti. Voisitko pistää ovenkin ja sun tavalla? Kiitos. Tää on surkeeta, että et ottanut mitään tulosta. Niin. Mikä te ootte ottanut 7 timuoreja? Ihan perseestä. Ei vittu. Tää uusi timuhakku itelle. Mutta mä sanon tää vittu paskoja riirre. Vaikka kyllä mä sanoa rautaraarvo. Mä jaarvo.
Pitäis löytää timantti. Mulla ei oo niin killaa inventorissa, no jää rumaasti, no köppelistähän nyt on vaan. Ja nyt tuli sitten sillä laavaa. Meikö sulla muuten 4 obsidiania, että mä voin tehdä niinku sen vitun enchant table ja sitten mä voin niinku saada se achievementin. Voiko enchant table rikkoa ja ottaa takas? Mitä oot? Vetoinko ei? Mennästi koko laavan tuota. Saa, hyväs paska. Mitä kahta lakipaskaa tää on oikeesti? Se on makia, kun timanttia laavan tuossa yläpuolella. Ender-portaalilla, eikä mikään vittu Ender. Nether-portaalilla sitä on Netherilla. No niin. Aina tietenkin voi mä itelle ottaa End-portaalin palaset, että tuo. Ne meni vataaselle. Mä olen just tulossa. Mitä? Pepsi! Mitä? Löit mua. Enkä lyönyt. Kakka. Tiedä mitäs saatan. Ai mitä? Anpa nuoli. Mä ehkä hakkaan vielä noin. Oi, ei paska! Kauemmas niistä, noin. Vois tehdä talon näistä oreista, no niitä siisti. Alkaa yö tuija. Spajaa. Mahkana pois sitten kun mä jaksan. La. Spaja. XP:n tuloa ei voi estää. La. Miikka, haluatko ihan saatana isoihin maineihin? Mä voin tykitä talon täyteen oreen. Meikä tekee tästä farmia. Meikä tässä vähän mainaa. Oho, minne vähän. Käyty norssi. Mä pääsen nyt. Sä voit kyllä disconnectata. Tulkaa kattoo mun hienoa taloa. Onko disconnectin jälkeen? Sanokako päivää? Päivä. Onko pää? Oo. Ei. Oota, mitä sä tekisit, jos sun vanhemmassa sanoo sua vaatteeksi? Ei. Vai mitä, Petteri? Sua vaatteeksi. Peito, missä sä oot? Alkas vaatteellisia lääkeihän. Olen Ei. omassa talossani. Niin, sä tuut kattoo mun hienoa taloa. Mistä tuut kattoo mun hienoa taloa sisältäpäin? Mäkin tuu. Missä sun Mä hieno Pois mun mä tuun talosta, krieppamaan. saatana. Nyt krieppamaan. Mä en tee nimeä täältä mun maineesta. Ei vittu vähän nätti. Hei kookki, ihan tämmönen perus. Semi. No vittu. 3 blokkia korkea. No siis se on suuri slime, mitä voi tulla niinku normaalisti, mutta sä voit spawnata 110 blokkia korkea leviä slime. Niin, siellä oli semmonen satana hullu, se oli vittu PvP:ssä ja kukaan ei siis sitä pystynyt lyömään, se oli silleen luki lasiin takaan. Kerta ollaan tehty. Joo, mutta mä tulin nyt oikeesti katsomaan, että onko sulla Birch Street. Ei mulla on versio. Helvetti. Niinpä. Ai mitä, kuka haluaa piirtupuuta? Minä? Paljonko saat vaikka 31, kun mulla nyt sattuu olemaan? Ota, saatana. Vittu kun mulla on testi täynnä. Ei jaksaa. Mitä? Vituttaa Petteri.
Petter, miksi sä vituuttat? No, Kerro. mä tykkään yleensä vituttaa, ei totta. Tuu Petterikö tuleva vituuttaan tänne. Niinpä. Me mummola. Miksi täällä on tämmösiä kuka täällä on hyppinyt taas saatana? Missä? Satane! No, Varmeilla. Tarviiks se niinku, jos nää spammat niitä vituusti, niin tuleeko se sitten vai? Vai Joo. niinkö se vaan suppeuttaa sitä, että enkin sinä laitat muutama siihen vai? Spammaat niitä, niin tulee. Se on aina randomi määrät, milloin se kasvaa. No Jos vittu se mä vaikka laitoin puhutaan. vaan 4 äsken ja vittu säätänä. Joo, se on. Mä yritän Ollaan tehdä... sitä ollaan sitä laitettu puolistäkkiä, että se kasvaa saatana. Niinpä. Siinä on joku mahdollisuus, että se kasvaa yhdestä puolesta. Se on opittu 5 timaatti. Ei oo enää. Se on taas. Eikö sulla bone mealia mukaan? Niin ruokaa siitä kalakan. Mä katoin, kun mulla on bone mealia Ender Chestissä. Nope. Tuossa on muuten creeperit tuossa laatikon talon nurkalla tuollain kyttäämässä. Nyt se tulee tänne. Oh snap. Tässä on tämmönen sopiva puupilari. No niin, tuo käymään. Tää on sopiva enchantin tape. Et muuten räjäytä sitä siinä. Mä melkein ajattelin. Et niissä chesteilläkään räjäytä sitä. No tyhjiä ne chestit. Anna mulle se, kun mä huomasin sen creeperin. Se huomas muut. Se oli rakkautta ensisilmäyksellä. Mitä? Niin söpöä. Saanko mä poneemiiliä joltain? Mä katoin, kun mulla on boneja täällä. Nope. I don't have a No, boner. Ai, että nää vasta tappajan. I don't have a boner. Niinpä. Etkö mä halua tappaa jonkun sillä bonerilla? Smöyttyksillä ihan selvästi poneemiiliä tästä. Mulla ei oo mitään. Saa. Kenenköhän takia mulla ei nyt ole mitään? Mä ajattelin, että laitisella on bone mealia. Mä voin hakea laittaa vähän bone meal. Mitä sulla on siinä miekassa? Mä antan sä sun takana laatikko. Äijänä nakkasit siihen. Sanokko Ai sitä mulla on meikälle? Knockback 1 mulla tässä miekassa, niin. Aika hyvää. Glockbackia mut. Ei se oo vaan hardaa, niin vaan että kerrasta poikki. Ei tuossa napparit, että me tarvitaan kiitos. Me tarvitaan tuo kitos. Niin. Mitään muuta. Ei mitään muuta. Mitä vittua me tarvitaan? Mä tarvitsen kananmunia. No mennään tätä mitään. Olko lakaa ihan vitusti, kun menee tänne kanaan? Miksi sä otat niitä pois? Joo, varmaan. Mä tiedän, on mulla on se valoperi. En mä tiedä. Varmaan. Mä tarvii oikeesti sitä enemmän tiirryt. Häh? Shares, please. Jee. Mä en ottamaan nyt sen. Miksi kaikki väriä lasia? Värit on syö vitun rummua. En mä oo mitään. Kuka lähtee hakkaa mun kato saaren pois? Maasaari. Annetaan olla seuraava yö. Mä haluan hakata äsken leetoneen. Minne pitää tulla? Mä haluan dirttiä. Jumalauta, antakaa mä dirttiä, saatana. Minne mä Mitä saa, niin mä pöllisin dirtit.